No niin, auringollista perjantaita kaikille ja mikäs päivä se on sitten? Se on viides perjantai. Viides päivä perjantai, mennään tänne päin kattele. On jo tämän partasysteemin ajanut jo taas tän luukin. Nyt se on tän näköinen tällä hetkellä. Parta vaan kasvaa ja viiksekin on tullut jo noin nopeesti. Hitto, ne on tullut komeesti. Viiksetkin muutamassa päivässä. Siitä ei ole kauaa, kun mä ne jätin ajamatta. Muistatte varmaan. Ne tulee niin nopeasti, että oksat pois ja hellät tunteet. Nyt sitä saa sitten sumppia voidaan keitellä rauhassa. Näin. Joo, on se hyvä juttu se kahvi, tämä homma, että saadaan vähän selkeyttä näihin suoratinpusseihin, että mikä se todellisuudessa on näistä suoratinpusseista, niin saadaan se esille, se todellisuus. Ettei tarvitse meidän kuluttajien tai ihmetellä, että tuleeko sitä lyijyä, kuinka paljon sieltä suoratinpussista vai tuleeko sitä ollenkaan. Että toivottavasti se varmaan se testit menee uusiksi ja testataan. Testit menee uusiksi ja katsotaan uudet testitulokset, mä oon ihan varma näin. Että ihmiset voi keittää ihan huoletta sitä kahvia välittämästä siitä, että tuleeko tämmöisestä suoratipusista ongelmia kuluttajalle. Näin. Kun se on jonkunlaisen hysterian saanut aikaiseksi toi kahvin suoratipussisysteemi. Yksi. 3, 4, 5, noin. Nyt on suoratinpussit ja kahvia laitettu ja meillä on presidenttikahvia menossa. Press. Ykkösluokan kahvi. Tää on vähän sitä hienostuneen kahvi on presidenttikahvi. Tämä ei ole alemman luokan kahvia ollenkaan tämä presidentti. Paulikin presidentti ei ole alemman luokan kahvia, kun se on hienostuneen kahvi presidentti. Vähän niin kuin vähän varakkaimpien ihmisten kahvi on presidentin kahvi. Mä tiedän, mikä on alemman väen kahvi sitten. Tässä on alemman luokan, niin kun tässä on jo monta vuotta, tässä on jo, mä en tiedä mistä vuodesta lähtien se on ollut, mutta tää on jakautunut sillä, että on ne se parempi kansa ja sitten on vähän köyhempi kansa. Ja sitten on ne vielä ne työttömät siihen päälle. Niin tää on sitä, niin kun alemman luokan kansalaisten kahvia on tämä ekstra kahvi. Ei tämä ole rikkaiden kahvi, tai niin kun oikein niiden hyvätuloisten kahvi, kun niillä on varaa ostaa presidenttiä, niin ne ei tällaisiin hairahdu. Tämmöisiin kahveihin ne ei hairahdu. Tähän ekstran paskaan kahviin ne ei hairahdu. Niillä on varaa ostaa kunnon kahvia, kun on pätäkkää, millä ostaa. Ja sitten niillä ei ole pätäkkää, niin ne ostaa tätä vain halvinta, mitä marketista löytyy. Et sellaista. En mä laittais, jos olisi varaa, niin kyllä mä sitten ostelisin kunnon kahvia, enkä menis mihinkään sortumaan, mihinkään halpakahveihin. Niin kun mä ostin joskus eurolla kahvin. Eurolla ostin, siitä on aikaa kun mä ostin eurolla paketti, ajatelkaa, eurolla paketti. Se oli kahvia. Vaikutti ihan jees, layout oli hyvä. Se vaikutti ihan jees se kahvi. Se kahvipaketti vaikutti ihan oikeesti jees. Sen niinku se layout, että millä se markkinoidaan se kahvi, niin se vaikutti ihan jees. Mut sitten kun mä laitoin sen kahvin keittoon. Sitä yksi kaveri kysyi silloin kun se oli tullut käymään. Morjestaan, niin kysyin kun mä keitin kahvin, niin se kysyi, että mikä täällä haisee.
kun se ihmetteli, että mikä täällä haisee, niin mä sanoin, että mä laitoin kahvia. Sitten se ihmetteli, että miten täällä voi haistaa niin hirveelle, ihan hirveelle. Se oli niin, se haju, hitto kun se haju olisi saatu teille, se kahvin haju, kun se oli euron paketti. Niin hitto se kuvotti se haju. Se oli oikein niin kuin, se oli jotain semmoista, mitä kahvissa ei kuulu ikinä tulla semmoista tuoksua. Se oli niin jännä. Tässä, onneksi tässä ei tuu sitä tuoksua, mutta tässä on se maku. Se tuoksu on jätetty pois tästä ja tullut se maku. Siinä on vaan satsattu siihen makuun, miten maku on saatu. Maku on aivan semmoinen kuvottava. Tämä pitää juoda, tämä kahvi pitää juoda sitten. Tämän kanssa naamariin. Että sellaista. Tai sitten se juodaan tämän kanssa naamariin. Mummon perunamuusin kanssa. Laitetaan sitten vähän mummon perunamuusia joukkoon, niin eiköhän siitä silloin tule kahvi sitten. Ei sitä ei juo Erkkikään. Sitä seutuu hampaa tirvessä juomaan sen kahvi. Ton ekstra kahvin. Sen takia se on mun hätäinen kahvi, jos ei muuta ole. Silloin kun mulla on kaikki kahvit loppu. Ja noin murukahvit on loppu, niin meikäläis on täällä vetoketju. Tässä paidassa on vetoketju tuolla takana. En tiedä miksi urheilupaidassa tässä, saako tänne sitten tänne vetoketjun taakse, mikä täällä takin takana, tämän paidan takana on vetoketju. Niin saako tänne sitten jonkun juomapullon vai mitä tänne sitten voi laittaa, kun täällä on vetoketju takana. Että sellaista. Toimii vetoketju vielä. No nyt se ei taas... Nyt se taas ei sitten toimikaan. Meni ihan... Noniin. Se meni juntturaan se vetoketju sitten. Se pitää ottaa paita pois ja katsoa sitten uudestaan toi vetoketju. Käännetään paita vaan toisinpäin. Näin, käännetään se väärinpäin tämä paita sitten tästä ja katsotaan tämä vetoketju täältä takaa, että miksi se nyt heti haukkasi juntturaan toi. No tietenkin, kun se meni tuohon sivuun sitten. No just. Nyt se taas toimii, hyvä. Nyt vetoketju kiinni äkkiä tästä, ettei rupea leikkimään tämän vetoketjun kanssa. Noin. Vetoketju kiinni ja paita pampaa ja takaisin paikalleen. Noin. Sellaista. Noin. Siellä on takana. En tiedä miksi tällaisessa urheilupaidassa saako sinne juomapullon vai mitä sinne saa. Mahtuu hyvin tämmönen keltainen pyöräilypaita päälle. Siinä on tekstikin siinä sitten. Verottiko tää on vai mikä onkaan, mutta on laatua on paita kyllä. Että sellaista. Mut kohta mä suon sitä kahvia, mun piti laittaa tästäkin teevettä. Tai vesi kiehumaan tästä. Näin, että mä voisin nyt rykäistä tota... Puron naamariin. Mut sit mun pitäis täältä. Tääkin pitää tyhjentää toi. Tämä. Astia pitää ottaa tänne. Näin. Tänne astian kaappiin, kuivauskaappiin vain. Näin. Siinä tulee puhtahat astiat näin. Puhtahat astiat astiaa kaappiin. Luikautellaan lautasia tänne näin. Noin. Noin luikautellaan astioita sinne, että saadaan puhtaat sinne ja...
vieläkin on tätä, vieläkin on puolet, yli puolet jäljellä vielä 2,5 kiloa tätä kuuroaineita, niin sillä hyvin on pärjätty. Hyvin on kuuroaineilla pärjätty. Kyllä mä suosin tällaista isoa puurapussia. Ja sitten täällä olisi vielä tämmönen Nallen pikapuuroust. Kiitos lahjoittaneille vaan. Sitten täällä olisi vähän jauhojakin täällä olisi. Täällä olisi jauhojakin. Tarkoittaa sitä, että... Ja sitten täällä on... Hiivaa, pikahiivaa, Lidlin pikahiivaa. Tai kuivahiiva, ei pika. Kuivahiivaa vain, että sillä minä tempasin jossakin vaiheessa sämpylöitä. Meikäsen bravuuri, en ole pitkään aikaan tehnyt sämpylöitä, niin voisin niitä jossakin vaiheessa oikein taas tempaista sämpylöitä. Sämpylöitä. Minkälaisia sämpylöitä tulisi, jos niihin laittaisi vähän kaurahiutaleita? Tulisiko niistä mitä, jos niissä olisi kaurahiutaleita sämpylässä? Kaurahiutale sämpylässä. Näin. Tulisiko sitä mitään? Noin. Kohta kahvia tonne. Kohta kahvia sitten tonne termariin. Noi. Nyt sitten juustoa joukkoon ja kahvit termariin ja juustoa joukkoon ja sitten kahvia ääntä kohti. Kahvit oikein kunnolla ääntä kohti. Näin se viikonloppu alkaa sitten tämä perjantai tästä kahvin ja puurosen voimalla sitten, että oikein mukavaa viikonloppua vaan kaikille tasapuolisesti, että näin se vaan se viikonloppu tästä juoksee käyntiin, alkaa käyntiin tästä sitten ja katsellaan tosta ihan justiinsanne, kun me saadaan toi puuro tonne mikroon pöhisemään, niin katsotaan sitten, että ketkä painottaa viikonloppuun ja ketkä juhlii, kellä on nipparit tänään sitten, niin katsotaan ne sitten tähän loppuun vielä. Ne sitten tästä vielä, että ketkä on viikonlopun, tämän ensimmäisen viikonlopun aloittelijoita, ketkä aloittaa tämän perjantaina viikonlopun nimppareilla, niin ketkä sitten on ne nimpparisankarit tälle viikonlopulle. Tai perjantaille. Lauantain nimpparisankarit on sitten erikseen sitten, että kello on se lauantaina sen... Kello lauantaina sitten nimpparit, niin on asia erikseen, mutta nyt sitten nämä perjantain sankarit. Tähän tänne, mulla on jotain tonne. Mulla on jotain mikroon levinnyt. Mulla on jotain mikroon levinnyt nytte. Pitäis putsata toi mikrokin vielä kunnolla. Mä en tiedä mitä sinne on levinnyt tonne. Jotain mikroon on levinnyt, mutta en tiedä mitä. Jotain mikron seinillä on. Jotain täällä mikron seinillä on, mutta mä en tiedä mitä täällä on, niin sen takia se pitää sitten... Jotain paskaa siellä... onko se kalaa tai mitä se on, mutta jotain paskaa täällä mikron seinillä on, niin se pitäisi saada... putsattua pois. Tämäkin on niin ruokattoman näköinen, että herkkoja hirvittää.
Pitäis laittaa pesuun tämäkin lautane. Meneekö tämä? Meniks tää nyt ihan mutkille tää koko systeemi täällä, että... No, pyöriiks tää enää tää lautanen täällä? Toimiiko toi systeemi täällä, kun mä laitan tän mikroon tän mun puuron, niin... No toimii se vielä, ei mennyt mikron miksikään. Ei mennyt mikro vielä on miksikään sitten. Mut jotain paskaa sieltä ainakin mikrosta tuli, että en tiedä mitä siellä on, mitä siellä mikrossa nyt oli. Et jotain. Itse kun mä ihmettelin, että äsken tota tuoksua tosta, kun mä avasin roskiksen oven tosta, ihmettelin tuoksua. Hitto mikä tuoksu, se tuoksu oli vähän semmonen, tieksää, maltainen tuoksu. Vähän kuin olisi kaljapullo avattu ja sieltä tulee sinne maltainen tuoksu, niin haisi äsken tuossa, kun roskiksen oven kun avasin, niin sieltä tuli semmonen maltainen tuoksu, pörähti nenälle, semmonen oluen se tuoksu. Pörähti nenälle tossa, mutta ei siitä sen enempää, ei se sitten toisella kerralla enää haissukaan sinne, vaan kerran se tuli sieltä, pölähti. Se tuoksu pölähti sieltä, mutta ei sitä sen enempää. Näin. Eikä se tarkoita sitä, että se pölähti sieltä naamalle sieltä se tuoksu. Se tarkoittaa sitä, että mulla suu napsaa yhtään. Mua ei vois vähempää enää kiinnostaa kaljan kanssa lättääminen, kun mä olen sen kerran päässyt eroon, niin se ei takaisin tule. Muista kerran on päästy eroon onneksi mukavasti. Näin. Ei siitä sen enempää. Nyt vain kukkosoosia puuron joukkoon niin, että lähtee. Ja eiköhän sillä taas mennä mukavasti. Kukkosoos. Se paras ja ainoa on. Onneksi tuossa kukkosoosia on vielä muutamat jäljellä, niin pärjäillään tossa, mutta sitten kun se loppuu se kukkosoosi, niin se loppuu ja ei se mitään. Eiköhän me sitten, kun me maistellaan noita muitakin tulisia näitä tulisuuksia, niin näitä tällaisia tulisuuksia, niin eiköhän me sieltä löydetä joku kukkosoosi. Eiköhän me noista tulisuuksista löydetä semmonen kukkosoosin korvaaja sitten, joka on yhtä hyvä kuin kukkosoosi, niin eiköhän me semmonen jossain vaiheessa löydetä sitten, joka on sitten kukkosoosin jatkaja meikäläisen tulisuuksissa, joka jatkaa sitä kukkosoosin tulisuusperinnettä. Niin kyllä eiköhän me semmonen sitten jossakin vaiheessa löydetä sitten meikäläiselle, joka on sellainen hyvä tulisuus, joka voi laittaa mihin tahansa semmoista tulisuutta, niin kuin kukkosoosi. Niin eiköhän me semmoinen sitten jossakin vaiheessa sitten löydetä sitten sille kukkosoosille jatkaja sitten. Vähän niin kuin se on, vähän niin kuin sanoisin elokuvasta, että on tietty näyttelijä, sitten sille näyttelijä pitää hakea jatkaja, etitään se jatkaja, että jatkaisi sitä elokuvasarjaa. Niin pitäisi hakea sille näyttelijälle jatkaja. Niin sitten löydetään sitten tietylle sarjalle. Haetaan se näyttelijä. Tietty näyttelijä ei pystykään suoriutumaan siitä hommasta. Niin siinä täytyy saada jatkaja. Vähän niin kuin kukkosoosi kompastu omiin ongelmiin. Niin se ei pysty jatkamaan enää toi kukkosoosi. Tai sitä ei saada tuotettua enää. Niin pitää löytää sille niin kuin korvaava tuote sitten, joka jatkaa sitä perinnettä ihminen, että ihminen laittaa sitä tiettyä tulisuutta sinne jokaiseen ruokiin sitä tulisuutta, niin sille pitää saada jatkuva sille tulisuusasteelle, että löytyy sellainen samanlainen vastaava tulisuus, mistä se tykkää ja mikä on yhtä hyvä.
rakenteellisesti kiinteesti ja maultaan yhtä samanlainen kuin kukkosoosi, niin pitää löytää se semmoinen tulisuus kastike sinne. Mutta tämä ei ole se jatkoja. Tämä ei ole se vastaava sitten tämä. Tämä ei, tämä olikin, poppamiehen tuote. Ei tätä pitänyt näyttää. Toi se poppamiehen oma tuote. Mutta tämä, nämä kaksi, niin näistä ei tule kukkosoosin jatkajakastiketta. Tästä sirakkastikkeesta, tästä näin. Maku on aivan perseestä. Tässä on mustalla linnulla ja tällä valkoisella testillä tämä joutsen lentää tässä ja tämä lentää mustalla tässä, niin tämä ei vastaa kukkosoosia ollenkaan. Tämä on rakenteellisesti, tämä on tomaattimainen tämä. Tämä on niin kuin tomaattikastiketta vetäisi naamariin. Mitä ei ole sellaista kukkosoosia nähdykään toi. Mut tästä poppamiehen... Tästä poppamiehen tuotteesta, mitä ei ole avattu, niin tästä mulla on kovat odotukset vielä. Mä en ole tätä maistellut vielä tätä poppamiehen, tätä tuotetta en ole vielä maistanut, niin tästä voi... Tää on 4/10, mutta tää on medium. Mutta tää voi olla yksi vaihtoehto. Tää on vähän litku... Tää on niinkun... Vähän niinkun juoksevampaa tomaattikastiketta tämä. Tää juoksee täältä nopeesti. Se ei ole semmoista kiinteitä kuin kukkosoosi on. Se näkee väritykseltäänkin, kun tää on tummempaa ja kukkosoosi on näin vaaleampaa. Se näkee heti eron näistä kastikkeissa. Ei vastaa vielä tämäkään kukkosoosia. Mutta joo. Nyt mä päästän teidät rauhoittuun ja viettää tätä aamua niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Maistuisi varmaan sullekin. Meinasin unohtaa ne limpparisankarit, niin katsotaan ne perjantain limpparisankarit sitten. 5. päivä. Leila ja Lailalle limppari onnittelut kaikki. Tästä tulee maaliskuu. 5. päivä. Laila ja Leilalle oikein nimppari onnittelut tähän perjantaihin sitten toivottaa meikäläinen täältä. Ja meikäläisellä on tässä massiarpa, jos on 2 euron voitto on tässä massiarvassakin. 2 euron arvassa on massiarvassa on 2 euron voitto. Näin. Mutta. Näin. Mutta ei tästä sen ihmeempää. Ja sitten mä sain kuulla, että mun arvoissa muka olisi 100 € voittoa, mutta en mene ihan takuuseen siitä, kun en tiedä tosta matematiikasta yhtään mitään. Eikä se myös kiinnostakaan. Ei kiinnosta. Mutta ei siitä sen enempää. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiinnostaa paljon kiinnostaa muut asiat kuin matematiikka. Näin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.